nyt otetaan Team Blackin pojat haastatteluun. No niin, Larry. Miten? Tunnetko olevasi mies vai nainen? Joo, eiköhän miehen puolelle sitä vielä mennään ainakin viime tällä haaraväleistä testaisin, niin vehkeettä sieltä löytyy. Kerro, että yksi elämäsi kohokohdista on, kun havahdut alasti yökerhon tanssilattialla tanssimassa. Mitä on luvassa tällä reissulla? Joo, no ehkä me jätetään se tanssilattialla alasti tanssimisen kertominen sitten myöhempään, mutta reissun nyt ensimmäinen tavoite olisi kumminkin se, että päästäis tullista lävite. Mites Becky Jones? Oletko kielimiehiä? Joo, kyllä tuo mun kieli käy kun 4% terin peräpotkari. Ei. Mites? Luuletko olevasi hyväkin kapteeni? Joo, toi lentokapteeni homma ei oo tuttu vielä, mutta merikapteeni on sitäkin tutumpi, että tää pulleammat purjeet ja kireempi peräisin, niin sen paremmin se melaa pysyy käy. Okei, jos pitäis vetää yhteen tää teidän tiimi, mikä Peltonen kertoo? No, Jone saa olettavasti turpaan, kun joku tulee sitä kehua ja se ymmärtää väärin ja miettinen on sekaisin reissu alusta loppuun. Sitä se viinalla lähträinen teettää ja läski pysyy kameran takana eli allekirjoittaa.